kyllä sitä mieltä, että siinä näytelmässä niin ei ole tarpeeksi henkilöiden välistä jännitettä. Draamahenkilö on kuitenkin ennen kaikkea tahto ja pyrkimystä. Niin. Ehkä se ei ole niin mustavalkoista. Mä ainakin näen itse, että siinä on enemmän sitä henkilöiden sisäistä jännitettä ja ristiriitaa. Maatilolta tuli. Onks toi paita uusi? Joo, on. Kuin niin? Eiks toi on vähän pieni sulle? No ei oo kyllä mun mielestä. No mut hei, mietin nyt vaikka sen näytelmän kliimaksia. Siis jos oikeassa elämässä ihminen joutuisi vastaavaan tilanteeseen, semmoiseen sen uhkaavaan, niin se kyllä tekisi kaikkeessa. Sillä on tosi vahva pyrkimys päästä pois siitä tilanteesta. Ja tietysti sitä tarinaa tukee ne seikat sitten, mitkä estää sen pyrkimyksiä. Ymmärrätkö nyt yhtään, mitä mä tarkoitan? Kai tuossa nyt jotain perää on, mutta kyllä mä silti väitän, että ei oikea elämä mene niin kuin dramaturgian oppikirjan mukaan. Harva mies siitä selvisi puhtain paperin. Joo, mut se meidän Jaska. Se vasta kova sälli oli. Viime viikollakin se oli naisensa kanssa Japanissa työkomennuksella, joo. Meni sinne oikein business-luokassa. Huvittavaa toi. Näin kaljatopidännössä sulla kyllä riittää kärkkäitä mielipiteitä, mutta en oo kertaakaan kuullut sun ohjaajalle tarjoavan näitä sun mielettömiä korjausehdotuksia. No hei, siellä teidän Tikkakosken kesäteatterilla on ehkä pikkasen eri meininki. Mutta teoria mä voin kyllä sulla todistaa. Ja siitä paitsi muutama tuopin jälkeen jääpä itse kuin joku Kontula Dr. Phil, jos sä haluat näistä kaljatuoppi-analyyseistä vaikka puhua. Mitä vittua? Sori. Ostat kyllä mun uuden tuopin. Joo, taisista. Anna tuoppi sieltä. Vittu mikäs pede. Mikä sua vaivaa? Sähän et väiskin vittu vemmelsärimme yhtään mihinkään. Älä poika kehtaa ruveta isottelemaan. Palaat kuule pappa pidätysongelmies pari. Älä vittu tuu lähemmäs. Mitä sä oot Sitä. Että tyypillä ei oo värähtänyt viisaranakaan kuukautta. Viekralla siitä Se selviää. on kiva tietää missä mättää. On tosimiehen vitamiini. Ei sattuhan nyt kaikki. Hei, viimeinen juttu mitä mä nyt kaipaan on sympatia aikuiselta mieheltä. Pupu. Nyt meille pidätte päänne kiväyksen, kuunnella tuollaista paskaa! Jos ei nassut pysy kiinni, alkaa läski tummuu. Ota nyt ihan rauhallisesti, laitas jousin pysy pois. Ja nyt tehdäänkin näin. Otapas Rusakko toi sun pääsi ja kerää noita urpoilta pieni kolehti. Tänä keväänä kato pääsiäispuku ei oo tullut antamaan vaan ottamaan. Mun sairauseläkettä ei toiset pojanklubit pääse tuhulailemaan. Nyt sattu sitä suuta soukemalla, käydä rahaa esille! Älä nyt vie vanhalta mieheltä viimeisiä. Kunnioita vähän vanhempia, saatana. Jos sä nyt annat tuon rahapussin takaisin, niin sä voit vielä lähteä kävelemään. Ei päästä sitä naisesta irti. Etkö se jätkä tajua, että naista pitää niinkö kukkaa kämmenellä? Jos sä oot niin tosissaan, niin antaa tulla sitten. Mä julistan metsästyskauden alkaneeksi. Vittu! Melkein osu silmään. Ei, sori, mutta ei ollut tarkoitus. Olisit nähnyt ilmeisesti. Mitä vittua? No ei. Läppänä. Jos mä vaikka voisin tarjota vaikka kierroksen, taitaa olla vielä sitä häppäriäkin jäljellä. On meillä siinä yksi metodinäyttelijä. No voi huhhuh. Kaikki sunkin pitää saada todistettua. Oli kyllä viimeinen kerta, kun lähden sun kokeiluihin mukaan. No, älä nyt. Punainen
päivä tänään. Punaista, punamustaa, punamustaa.